Karvinen, tuppa Eesa. Hyi helvetti, en minä... Sulla on ollut niin vitu. Mulla on muuten Räävä suu. allottaa tommoset vetu. Nyt todista, että kuka on se mafia. Kuka on se todellinen mafia. Mafiat uskaltais. Sinä putsaat ja minä katon vierestä, se on se mafia. Hei. Se ei kyllä mennyt tälleen. Että isoin mafian johtajalla pitää olla isot kivekset. Se on vaan Mulla on näin. niin isot kivekset, että sinä jynssät. Se on elämänkerta, näin meille sanoo. Mulla on niin isot kivekset, että jätkä jynssää ja minä katon vierestä. Ja... No, mennään vielä saunomaan, niin tässä on musiikkivehto. Vittu sä oot riskijäkkä ja mä digaan siitä. Jos sä tuossa toi ikkuna, niin se on puhasko meidät kerran. Tässä on se musiikkia. Crystal Clean. Vedetään kahdestaan. Ollaan kavereita. Bro, yhtä hyvä, mutta ei vaan maulu. Mahtuu, sä vedät tuon puolen kun vedän tän. Ota sieltä uusi vessapaperi. Vittu toi ei myydä kyllä. No ehkä hyvä dispointti. Jotenkin toi tee paremmat kuin tää vessanurka. Anna. Herkkua, nom. Tekis mieli oikeesti itkeä. Halu. Vitu. Jos mun pitää yksi kertakin vielä tehdä tällaista, niin se on oikeesti. Se on vähän paha jo. Kyllä jengi kattoo, kun me siivotaan oksennasta. Mutta tosiaan, nyt on mahdollista äänestää, kenet te haluatte tippua ja huomenna sitten joku näistä, aina siis yksi näistä eniten ääniä saanut tippuu. Just näin. Hyi saatana. Joo. Voit No ei oo enää paljon jäljellä. Vedetään tossa alas, niin saa siinä. Saamme, se ei todellakaan ole siinä. Siis se lasi. Okei. Tossa on vielä. Joo, ei jätä raitoja. Oksennusraitoja ihan hirveästi siihen lasiin. Vittu duunis vittu. Tällaista se on. Onks kutera hullaa? Missä se vittu? Lol, äijät Timo. Hei, et. Sä tuut messiin. Pullis. Pullis, legit. Ja missä se mun laukku on? Hyvä kysymys. Kyllä se jostain löytyy. Okei. Pullis, ota tää haltuun. Joo. Pullis, Mitä? ota haltuun. Mä otan haltuun. Joo. No hei, hyvä äijä. Jep. Te ootte oikeesti tosi hyvin. Crystal clean. Musta tuntuu, että kun te ootte osannut niin hyvin siivota, että te ootte niinku, tässä voisi teille tulla niinku oikeesti tulevaisuuden työ. Ai vittu sanomaton, oi vittu toi sattuu toi sana. Työ, hyi helvetti. Ei vittu toimii striimi. Mä oon tosi ylpeä tästä. Joo, jatka vaan. Jatka. Pistä tohon noin. Eiku toimii ei tarvii. Mä oon oikein. Kenen oksennuksia siinä PC? Altana nyt ei jaksa katsoa mitään siivoamista. Kyllä. Todella ylpeänä. Pullis, otatko sä striimi vielä altalla kuva? Joo. Hyvä. Tee sillai. Tai jotain settiä. No, mennään. Mennään eikä meiltä. Joo, itse asiassa. Pullis, mennään vaan. Oho. Prr. Mitä chatti? Ootteko eka päivä meneillään? Täällä on Lassi tosiaan oksennellut. Täällä on siivoiltu. Ja siellä on jengi alkanut mennä nukkumaan. Mäkin menen kohta nukkumaan. Mä jään tänne täks yöksi. Ja toivottavasti oot tykännyt. Joka päivä menee hullumaksi. Kato. Pullis.
Se olisi paljon. Ota tää kuva. Ota tää live. Mun pitää, mä käyn putsaa tuon. Tuo on niin lähellä, että se on valmis, niin mäkin jatkan. Vittu, oisinpa mäkin onnekas, kun Anton nukkuu tuolla ihan sikillä. No niinpä. Anton ja sitten toi Lassi kuorsaa tuolla. Lassi on oksentanut kaikkialle ja sitä siivoilla ja... Eiks Lassi niinku voi ite ottaa vastuun siitä? No, niin. Hei, ihan oikeesti Oho. Ei, mut kun mun on pakko puhua. Mä en oo pettänyt Iiroa minkään Juhanan kanssa. Tuossa altailla me oltiin tosi lähekkäin, koska oli paljon meteliä, mutta me juteltiin Juhanan kanssa siitä, koska hän on vähän ns. Hiljaisempi ihminen. Ja Sä olet kuulla häntä, sä olet kuulla, kun siellä oli meteli. Joo, siellä oli vitusti meteli, mä en kuullut mitään, mä menin hänen lähelle, että mä kuulen häntä, me keskusteltiin siitä, että hän voi olla oma itsensä, hän voi puhua täällä ihan mitä vaan, kukaan ei... Nyt, että sä teet. Joo, vittu kurma, Reddit on täynnä sitä, että mä oon pettänyt Iiroa. Mä en tiedä... Mä ymmärrän, että mä oon tehnyt sen virheen joskus, mutta mä en todellakaan tee sitä virheestä uudestaan. Mä oon oppinut. Jos saat Redditille huomioon, niin jatkaa sitä hakemusta. Mä tiedän, että jatkaa sitä hakemusta. Mä haluan vaan tehdä selväksi sen, että mä en oo pettänyt Iiroa. Iiro on itse puhunut mun kanssa tänään paljon videopuhelua. Mä oon kertonut, ketä täällä on. Mä oon snappäillyt sen kanssa jatkuvasti. Mitä ne tapahtunut? Te voitte kysyä Juhanalta. Te voitte kysyä Julialta, ketä meidän kanssa täällä on hengailu. Mä en oo koskenut kehenkään mieheen. Mä en oo koskenut kehenkään mieheen. Mäkään en oo koskenut kehenkään miehen. En mäkään. Paitsi pullikseen, mut hyvää yötä. Pullis, mä kosken sua huomenna. En näkään Reddit on jotain draamaa. Kaikilla on ollut hyvä päivä, mitä mä oon nähnyt. Se on jos mä mässytän. Toivottavasti te ootte tykännyt ekasta päivästä. Mulla tulee välillä vähän huono leppää. Tää on family friendly. Kyllä. Olis äsken kovat löylyt. No kun mä tulin just saunasta, mulla on kylmä, mä menen takas. Missä meidän musiikit on? Chatti, mä en näe teitä tällä hetkellä. Mä haluan näyttää ja kuvaamaan sitä. No mennään. Kato mikä täällä meni. Vaipuu pois. Auttakaa mua, täällä soitetaan isäbiisejä, isibiisejä. Eikö täällä lauletaan karaokea? Hei. No, laulu loppui heti kun kamera tuli. Eikö otetaan seuraavasti. Aurinko paistoi lämpimästi, palapakan mäen laitaan. Killise komiasti hamettansa nosti ja maisteri rullasi paitaa. Palapan killise Laitilan kanavalla heiluttiin enää liinaa. Kumpa ne souvarit haluavat, vittua vai viinaa? Palapankillise Laitilan kanavalta silkkiset suukat osti. Niillä se sitten souvari poikilta jortikan pystyyn nosti. Palapankillise voivotteli, että voi minun päiviään. Kuuma. Antaisi pojille mä pannakin, mutta pelkää mun äitiäni. Joo! Ei tätä laulua Lammella tehty eikä Kierrellä järven jäällä, vaan se on tehtynä Laitilan kanavalla Palapankillinen. Heedless curls! No moi! No moi! Hei, matkia. Mä olin ennen... Matkia. Ei mut oikeesti chatti. Mua vähän harmittaa, koska koska... Sun kynnet on lähtenyt. Mä tiedän! Sä oot bilettänyt niin jumalaan rakas. Ei mua yllätä. Niin mut siis Reddit on tällä hetkellä täynnä sitä, että mä petän mun miestä. Nyt mä petän sitä Juhanan kanssa. Ja
ongelmista mulle, niin kyllä mä nyt vittu kuuntelen. Mä oon paikalla ja se huutaa koko ajan. Miten te luulet, mä tuun kuuntelemaan, mä menen sen lähelle? Miten te luulet, mä tuun kuulee? Kuukautta, ei mua haittaa. Kauniita munia. Slave Baby Angelin kuvia. Läpää Pulitsen digikuvia. Ja... Oh. Onks täällä vielä Oi, jäljellä? oi. Mä etsin mun Mut puhelimen. tuolla oli vielä isännät jäljellä. Musta mä nyt oikeesti niinku menen nukkuu. Toivottavasti mun tukka onnistuu hyvin. Sano valla. Sano ite. Vanno veli vanno. Mä en pysty sellaiseen. Huittako? Mä. Se on hyvä. Tuu se voittaa tän kilpailun. En mä tiedä. En osaa yhtään sanoa. Mä luotan sun. Mä niinku menen miten tuntuu, että, että niinku, mä en jaksa miettiä sitä. Koska sitten niinku, mä vaan menen nyt täysillä siihen asti, kunnes niinku se näyttää, tiedätkö? Ravunpunaisia miehiä. Ei vittu, tää on kova saunomaan. Äijät oli paistumassa siellä. Ei perhe. Ei kaikki kestä enää kastella tuolla kameralla. Kello on 1:05. Joo, Kohta loppuu live. Juu. 10:00–2:00 joka päivä. Onks täällä jonkinnäköinen hiljaisuus? Ei saa olla. 10:00 sitten alkaa live. ei saa olla 10 jälkeen kännissä kuulemma. Teette mitä teette. Ei saa olla 10 jälkeen kännissä. No. Mitä muuta sääntöjä? Siellä on se taulu, kannattaa lukea. Ei joudu. 10 jälkeen. Hei, Tegelbergi. Viivapuoleja. Joo, otetaan. Hei, kun striimit katkeaa, me aletaan vasta Tegelbergin kanssa ryppäämään. Ja meidän tavoitteena samoilla silmillä tulla. Koska tuossa on aukko noissa säännöissä, että ei saa olla 2 jälkeen kännissä. Niin vittu me Tegelbergin kanssa saunotaan ja ryypätään. Saa olla kaikki kännissä, mutta rauhassa sitten pojat. Joo, mutta me ryypätään ja syyvää ja ryypätään ja ei se tarvi ihminen aina unta. Tegelberg, eihän tarvi, sano nyt chatille. Elikkä onko tää nyt silleen, että aamulla 10:00 kun alkaa live? Kyllä, me ollaan rivissä, mutta sanoppa. Anteeksi, mun on pakko kysyä. Ollaanko me sun kanssa pussattu tänään? Ei anna olla, tuo on ihan vittu läppää. En anna, koska mä tiedän, että mä oon tehnyt sen virheen ennenkin. Mä en tuu ikinä se virhe Kuuntele, tehnyt. hei, joku vaan huudattaa sua, et oo tehnyt mitään väärää täällä. Joku huudattaa vaan sua, elä lähde noihin matkaan. Ei saakeli. Koska mä tiedän, että mä oon tehnyt sen virheen joskus, mä en ikin tekis sitä. Niin, mutta et saa Johanan kanssa huudella. En vitus kenenkään. Niin. Hei, Mullis, missä mun puhelin on? Mistä mä tietäisin? Koska Eli se on, mutta- sä soitit viimeksi musiikkia sillä. Hei, sinä sen tolpan takana, mä oon vaan cameraman. Hei, me tiedetään, mitä, siis, nothing else matter. Hyvä biisi. Näin. Mitä ei oo tapahtunut. Metallika. Mut hyvä biisi on, hyvä biisi. Missä se tolpan takana? Häh? Mitä sä sieltä tolpan Jos sua takana joku huutelet? kiusaa ja näin, niin hei, kaikki voi todistaa, mitä koko ajan on striimit päällä. nyt se hukkuu. Näin. Juhana ei halus todistaa. Hei, sä saat mut näyttää pahalta, okei? Sä saat mut näyttää tosi pahalta. Miten Juhana saa näyttää sut pahalta, jos joku randomi huutelee sulle? Vittu, mitä? Siitä, että sä oot tyttöpojan mukaan. Anna olla. Ei, mutta mä puolustan, mua no, aura testo. Mä pidän Juhanan puolia tässä. Mikä sun kysymys oli? Juhanaa ja kysyy, että onko mitään tapahtunut. Kuka Johanna? Me ollaan vaan Emilian kanssa juteltu Emmi. niitä näitä. En oo Emilia. Miksi ei purka? Kamal oikeesti siis. Mitä settiä täällä heitetään? Mä oon Emmi. Okei, nostaa kissa pöydälle. Ootte koskaan... Ei Emilia. Ei Emilia, Emmi. Muistatko väärin?
2 M. Emmi. Oikeesti? Joo. Mut sydämeen mahtuu vain 1 M. Oikeesti? Emsku on mun TikTok-nimi. Tuo oli klisee, tuo oli vanha klisee. Emmi. Jätkä On heittää, oma nimi. poliisi heittää niinku tähän Oikein. jotakin läppää. Mä voin näyttää mun passin sulle. Mun oma nimi on Emmi. Hei! Mä lupaan. Come on! Mä sanonut väärin sun nimen. Me Johannen kanssa ei Edelpäri. Me ei tutustuttu edes sen enempää, että mä oon tuttukin sanoa nimi. Mä oon Emsku kaikille. Sitäpä juuri, te ette ole vielä tutustunut ja jos joku laittaa sulle, että joo sä oot Juhanan kanssa puhunut, niin mitä vittua? Jos on näin testoäijä, niin kyllähän totta kai on mustasukkaisia miehiä, että mitä sä sen kanssa juttelet? Sulla on fanei! Sulla on fanei! Mieti hyvällä, sulla on fanei. Mullakin on paljon heittereitä, sulla on fanei. Lemmikiksi ei kannata ottaa kanei. Räppäri. Isoimmat fanit tulee aina olemaan sun isoimpia heittereitä. Koska niitä vituttaa sun naama, mut niin silti ne se jaksaa sua kattoo. Päivittäin mulla tulee porukka sanoa, mä vihaan sua, sä oot perseestä, mut silti ne kattoo mua. Silti ne seuraa mua. Motivational. Ehdottomasti. Okei, tullis. Mä hävitin mun puhelimen. Sus oli viimeksi. Mitäs helvettiä? Sus oli viimeksi. Näytäis me oltaan rotalta. Joo. Sulla oli mun puhelin viimeksi. Se on sun puhelin. Miss mun puhelin on? Sä soitit musiikkia mun puhelimesta. Juutalainen Ai mun puhelin. No, etsitään. Ei tää sun luuri. Ei nyt siis, tässä kävi semmonen koominen homma, kun Tegelberg on tossa noin. Ja mä kello tällainen, miksi sä koputit olkapäähän ja kädet on tällainen. Itse tuo koputti. En ollut minä. Mitä? Joo, mä että, hei mä että sillä siis tää menee jo ihan hyvä, että on kello 2 jo. Kello on jo yli 2 tuolla. Mä käyn kattoo tuolta Viko ja Fininkä. Ei me lähdetään saunaan tuolla. Lähellä oli mekis. Se oli 3 postausta. Ohops. Oi, tuuppa tänne käymään. Tää on niinku, ois live pitänyt loppuja, mutta mikä sulla on päässä? Mulla on Marjatta 50. mulla on Bonnet ja Duregi myös, ja on se tupla. Marjatka Algasi. Oho. No. Tuppas. Oho. Nyt on hyvä. Katokko kiiltaa. Katokko kiiltaa. Nyt on hyvä. Kyllä herra vittu. Hei. Kyllä tää on ihanaa vaan. Mä oon ylpeä teistä. Kello on yli 2. Tsekataan kohta tilanne. Mitä nopeammin tää, niin Mä lähden eteen, ota Mihin sitä. sä laitoit mun otot? Joo. Mihin sä laitoit? Joo, kun sä käydit mun puhelimella. jätä hetkeksi ampe siihen. Kutsutaan loppuun. Otetaan vähän chatille. Ilman kuoria, musta. Eikö vittu sä Sä voit ottaa ton live pois. Poliis! Joo, sori ukot, ei oo ketään muut kuvaa ja tällä hetkellä näkyyks tuo. Joo. Kevytetään Sampi vielä tää homma. Yhdessä. Kuulis, oliko se ton live etsii samalla? Vedä sä tosta tää, että mä vedän tästä. Mitä me täällä livellä? Ota toi live. Chatti. Tosiaan, huomensin livetykset kello 12.00 about. Jääks poliis tänne niinku? Juu. Mä menen johonkin sohvalle vaikka lepiämään. Olis heitä mulle yksi paperi. Joo. Monet alkaa huomenna. No, Jos tänään menee vähän myöhempään, niin jos kuuntelit, niin... 12. Joo. Jos kuuntelit sanakaan äsken, niin... Avaat 12 aikaa, niin
Saat täällä valmiiksi, voit kyllä aloittaa livetä. Tossahan sen vitun luuri on. Eikö, onks tää sun? No mu. Mut kato tätä. Ilman Suomen pärjättiin. Näin hyvin. Mäkin siivoin. Saat velkaa nyt mulle palveluksen. Mitä sä haluat, daddy? No, se pitää keksiä. Ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan, se pitää keksiä. Kato nyt. Vittu Lassi kyllä saa oikeesti. Niinku, sano kiitos huomenna. Se jätkä kyllä saa sanoa pari kiitosta. Musta tuntuu äijä itse asiassa tykkää tästä. No vittu, Nyt kun rakastaa. niin äijä oikeesti dikkaa tästä. Sen takia mun kotona on vaan puhdasta. Ja te sanotte, että intialaiset on vittu sotkusia. No mut se street food. Onko se totta vai Niin. ei? Yksi Ne on video. punjabi! Ne on punjabeit, eiks niin? Ei, vaan me ollaan. Damn, älä. Päändelode, päändelode. Mitä? Jatka. Se mä yllätyin tosta, että yhtäkkiä sieltä tuli räppiä. Oi banjo, mä tehnyt satsia maruka unen. Mä Damn! tehnyt maruka satsia banjo, sala paga bandar. Ai vittu, dinga. Alkoi niinku kärpäset lentelee ja kakaahan tulee tuolta niinku sellainen vihreä savu tulee vessa. Кто ты такой? Ты думаешь, ты серьезно? Kainaloista alkoi tulee vihreä savu kun puhut tolleen. Pum! Älä, saippua on likasta sulle. Saippua sattuu. Mä oon tosi ylpeä. Mitä vittu sä oot mulle tänne vittu? Mä oon olla etsimässä toisen luurin ja saat silleen kuvaa. Broidi, sä haluat livistää dylkiästä. Dylkiä. Ei vittu. Hei kato. Joo? Mä oon vittu oikees. Siis mä oon niin ihana. Kato. Se on nyt tehty. Se on vittu tehty. Se on tehty. Kela miten ihana. Lopputulos. Tuolla vielä vähän. Okei, joo. Tosiaan puhtaampi kuin aikaisemmin. Mä kelasin, että mä jatkan vielä. Joo. Valitsen vaan huone. Chatti, mikä huone seuraavaksi siivottais? Kato. Saa siihen. Vielä loppu. Siellä on. Anna mua. Ota, sä saat luvan ottaa kyllä. Okei, kiitos tästä No niin. Kattokaa kun se kiiltää. Ai et tiedä, että kattokaa. Ei pölyä. Kattokaa. Let's go. Ihan vittu jees. Mä en tiedä teistä, mutta ihan vittu jees. Mennäänkö vielä futsaalilla pihalta vai? Totta vitussa ja mä halusinkin, että sä valittat mulle. Mennään siivoon vielä pihaan. Jätä se tohon. Se olisi mun kusiset läpärit. Et mä vetän ilman. Joo, sä voit vetää, kun se Voit sä? Ootas, mä voin ottaa, mutta otat tää striimi. Joo. Noniin. Mennään sitten. Joo, Lassi oksensi vessaa kyllä. Joo, pitäisikö se uimaltaa vesi kanssa, niin vaihtaa mitä oot mieltä? Ai mitä? Jos se uimaltaa vesikin vaihdettaisiin vielä tänään. Vittu hyvä idea. Joo. Tarkistakaa äänestystilanne. Yes. Onko siellä action? Mä tiedän. Noniin. Joo. Sitten vaan laita kamera tohon ja... Joo. Jackpot.
Vittu, karvalakki. Ai niin, suuri. Sano Karvikselle tulee messiin. Mikä se on nukkumassa? Ei kun se on siellä möllykävässä. Ei no. Karvalakki. Hyvä se siivoo. Mä teen näin tölkeille eikä... Oli tölkkejä. Vitun iso etana koski mua. Vitun iso etana. Oikeesti? Vitun iso! Sori isä huuto. Vitun iso etana. Hyi helvetti. Sori mut vitun iso. Vitun Koska sun käsi siihen? Vitun iso. Sori. Vitun iso etana. Vittu, sori mua. Siis mä sanoin, että mä en tykkää tällaisesta vitun slimiaisista sammakoista. Sammakko. Vitun iso etana. Vitun iso. Missä se on? Se on ton sinisen kaljalavan päällä. Vitun. Hei, se on sun kengän päällä. Vittu. Ei kun se on kyllä se jalka. Se on tosi jossain, mä vannon. Älä vanno! Mä oikeesti, mä lyön. Sori. Sä näet tyhjät lavat tonne. Shhh. Näkyy. Läpsää. Hyi vitun iso. Ja vitun iso. Ihana. Vitun iso. Vittu. Broidi, en oo ikinä nähnyt iso, onks se tossa? Mikä vittu toi on? Ei vittu, se on se! Se on se! Hyi saatana! Okei, mä ymmärrän nyt. En odota valoa. Mikä vittu toi on? Vitun iso etana. Vitun iso etana. Älä. Jos sä heität, mä lyön, mä hakkaan sut. Koska noin... Ai vittu! Se olikin vaan Vittu täällä on hyttysiä paljon. Se olikin hyttynen. Sori kun mä katon tota. Mikä vittu toi on? Mua kuumottaa niin paljon, sori. Voit sä... Siis... Mulla on delirium. Joo. Mitä se tarkoittaa? Mä siis... Vittu. Etanadelikka. Laitetaan vaan nääkin tähän. Saadaan paikat siirrettua. Okei. Sitten tossa on se pussi. Siis sori, mä en vaan enää uskalla. Tää on... Pakko sanoa, että respect Sampille, kun kutsuu ja jotenkin jos... Tossakin on yksi ihan helvetin iso etana. Vittu, tässä on ihan vitusti etanoita. Ihan vitusti tollasia isoja etanoita. Ihan vitusti. Pakka. Meillä on noin pullot noin. No eiks nyt enää? Tää on clean. Olla cleanimpi. Laitas kamerakuvat tänne. Tää Juliakin spawnas tänne. Joo, iltarööki ja sitten mä alan mennä nukkumaan. Onko siellä muuten rullat peti jossakin?
Julieta olisi pitänyt katsoa vähän aikaisemmin. Toivottavasti siellä löytyy. Kyllä siellä on. Pakko olla. Kyllä siellä on niitä Kyllä siellä petejä. on, joo. Karvis on mennyt kuin tohon sohvalle. Siellä ylhäällä on siinä missä tuolla niinku tossa suunnassa kakkoskerroksella. Niin... No tossa näkyy toi parvi. Tossa on toi patja tossa. Niin kukaan ei ota sitä. Ja voit ottaa ton patjan jonnekin. Kakkoskerroksessa. Siinä on tyynyt, peitot, kaikki. Yes. Juu. Broidi. Ihan vitun iso epävää. Tuossa nurmi tuolla tuossa lauteen. Tsekataan siellä Joo. No niin, sieltä löytyy. Taas mitä chatti sanoo. Viekää etänä Lassin naamalla. Pitäiskö? Vittu pitäiskö? Ei helvetissä. Toi ois liiatonta. Olisiko se... Toi ois vaan liiatonta. Ei oo fresh. Eiks ne oo myrkyllisiä? Niin totta. Vittu mä koskin siihen. Sä kuolet Saini. Sulla on eliaikaa 45 Mä oon minuuttia. koskenut paskaa Lassi oksia. Siis toi ois niinku semmonen juttu, että kyllä mä niinku antaisin anteeksi. Laittakaa rinnalle. Oma poika pelkää hämärkeä monestakin siitä. Siis mä pelkään sammakkoja ja tollasia vitu etanoja. Hyi helvetti. Kaikkea mikä on limasta. Juu. Muistakaa pestä kädet. Ei välttämättä kannata. Etanalla sille, eikö se ole jätesäkkiä? Ei oo. Olispa. Tekee mieli ottaa siiloa. Ei tässä nyt enää hirveämpi homma oo. Ota kaikki supin, jos viette etanalla Lassin naamalle. Miksi ei oo TTS? Perkele. Mites nää tiskit? Niin. No, kaikki selviää huomenna. Onko näin? Se on just näin. Kono! Eikö siellä ole tyhjää sänkyä? Lassin kalsarei. Mut joo, jätesäkin pitää, mä tuon ne huomenna aamulla. Entä kalat? Kattokaa. Jengi ottaa vittu yhden hörpyn näistä ja jättää loput. Vittu nääkin on kaikki täysiä. Ei edes. Yhden hörpyn ja vittu on. Tossa on tyhjiä. Sörkkejä. Sori, kun tuu kamera heiluu. Tässä samalla.
Kattokaa kun Intialla pesee eka kertaa käsi. Nukkumassa, Finessei. Tää on kyllä kuvaamisen arvoinen. Mä en oo ikinä päässyt elämässä sen käsiin. Tää on kyllä rare juttu, mut Eetara koski, niin mä en ottamassa riskejä. Hyvä saini. Kiitti ja Kauas sitä pitää hieroa? 2 vittu kun tää tuntuu kidutukselta. On tää nyt vähän naurettava. Siis tää, et mä pesen käsiä. Siis se äärimmäisen naurettava. Käskee henkilöitä oikein nimetään joku kuitenkin, että kaikki tietää mikä on tölikissä. Mitä? Viisi, joo toi olisi totta. Mitä? Sammuttakaa sauna, ettei talo pala yöllä. Uskois mennä tonne? Otatte sitten laittaa saunan pois? Joo, tää on pois. Joo, hyvä. Joo, ne laittaa saunan pois. Okei, chatti. Ai että, paljon kelloa? Olisiko Mä oon ihan vittun kännissä. se on 2:30. Julia, nyt saatat vähän unta kalloa. Joo. Huomenna sitten. Mä alan nukkua kohta. Huomenna sitten lähtee taas. Joo. Mä otin taas, mä syön tuon leivän ja mä menen nukkuun. Joo, tänne pitää homma joku jätessäkki huomenna. Pakko mennä flexaa ton vessan kanssa vielä. Kertakielon päälle, ai että. Tuku se kiiltää. Jos Lassi nukkuu vielä niin kuin se nukkuu, niin mä sanon Lassille, että nyt heti Lassi, siivoo se vessa. Tsekataan se reaktio. Mut Toi on muuten toi pakko tehdä. eli huomenna. Toimiks striimi? Näet sä? Toimii. Huomenna striimi sitten. Ootas sekka. Huolia taskuun. Pari Red Bullia, että mä jaksan herätä huomenna tekee aamupalaa tänne. Eli ovat 12 alkaa livet. Joinatkaa Discordia, jos ette ole vielä huutomerkki DC. Ja kantti ottaa mun IGkin haltuun. Tossa on mun Instagram. Käykää ottaa haltuun, sinne tulee kaikkea yllätysjuttuja kans. Ja mä ai niin, tänään on mun vaimon syndetkin. Onko? Solomia Sano sille onnittelut. Onnitellaan Solomia ja juhlitaan Backtousin jälkeen. Mitä sä haluat vielä sanoa katsojille? Muistakaa tulla huomenna myös paikalle. Ja muistakaa myös se, että meillähän on... Huomenna tippuu yksi ihminen ja tuli subgoal täyteen, niin tulee mysteeri vieras. Niin, ja sitten muistakaa se, että jokaiselle tai yhdelle seuraajalle arvotaan auto vielä. Niin, eli samalla kun te edesautatte näitä challengeja, niin yksi subi on yhtä kuin yksi arpa. Ja vaikka tilaatte 100 subia giftedia, niin se on sitten 100 arpaa esimerkiksi. Ei ja mitään. teillä on aikaa koko viikko. Se on nyt Saini RS6 Julia sitä villasta. Moro. Nähdään huomenna. No, nähdään.